Joo, kiitos Sirkku, se oli erinomainen avaus ja lopetit sen siihen, että meillä on koulutusurakka edessä. Ja siitähän tässä nimenomaan tulee olemaan kysymys ihan toisella tavalla kuin aikaisemmissa tilanteissa. Jos ihan sallitte ensin, niin tavallaan historiallisesti se, mikä on vapaan sivistystyön, kansansivistystyön tehtävä ja rooli yhteiskunnassa, niin sehän on kansalaisuuden vahvistaminen. Siis se on inkluusio, se on osallisuuden vahvistaminen. Silloin mennään jo pappa Grundtvigiin, hän puhuu folkeliighed kansaisuudesta, eli että sä koet olevas osa jotain yhteisöä ja kokonaisuutta. Musta on mielenkiintoista, kun katsoo tätä pohjoismaista tilannetta, ja se tavallaan heijastuu myöskin tuohon Sirkku sun näyttämään tilastolliseen kalvoon, eli ne Pohjoismaat, joissa kansansivistyksen tehtävä on ollut romanttisen kansallinen, eli siis Tanska ja Norja, niin ovat tällä hetkellä myöskin ne maat, jotka vähiten satsaa tässä meidän verkostossa nimenomaan akkulturaatioon, siihen positiiviseen inkluusioon. Ja taas sitten Ruotsi, jossa kansansivistys on ollut alusta saakka kansalaiskasvatusta. Siis se ei ollut kansallinen projekti missään vaiheessa, nationalistinen, vaan se oli kansalaiskasvatusta. Niin siellä on ihan johdonmukaisesti käytetty kansansivistyksen oppilaitoksia tässä uusien kansalaisten kansalaiskasvatuksessa. Mutta samalla myöskin, hyvät ystävät, ja se on se meidän toinen urakan osa, kotokansalaisten suvaitsevaisuuskasvatuksessa, eli tässä vuorovaikutuksessa. Ja sitten mä palautan teidän mielinne sen käsitteen, mitä meillä oli ennen kuin meillä oli kotoutumista. Joo, meillä oli vielä olemassa 70-luvulla sellainen käsite kuin akkulturaatio, siis kulttuurien välinen vuorovaikutus, ja me opittiin piirtämään se nelikenttä siitä, että missä on assimilaatio ja missä on akkulturaatio, eikä se integraatiokaan oikein hyvällä paikalla ollut. Mutta jopa ruotsalaiset ovat muuttaneet lainsäädäntöä, ja se on siellä integrationslagstiftning. Meillä kehitettiin tämä oivallinen, kotoperäinen kotoutumisen käsite. Ja sitä on tosi mukava avata kollegoille jo Pohjoismaissakin. Ja mä toivon, että me voidaan kuljettaa sitä tässä meidän kansansivistystyön verkostossa, tätä kotoutumista. Mehän tehtiin sellainen oivallus, nykysuomeksi innovaatio, silloin 2000-luvun alettua, eli 2004-2005, kiitos Viittakiven opiston ja Salossa olleen vastaanottokeskuksen. Me todettiin, että jo lastensuojelulainsäädäntöä ja turvapaikkalainsäädäntöä voidaan soveltaa kansanopistokotiin, eli siellähän on koti. Ja alaikäisiä lapsia voidaan sijoittaa kotiin. No totta kai sehän pistää tämän meidän kansanopistokotikäsitteen silloin niin kuin ihan uuteen arvoon arvaamattomaan. Ja laittaa meidät miettimään sitä meidän yhteisöpedagogista roolia ja myöskin sitä sen koko meidän toiminnan organisoimista. Vie sitä takaisin niille juurille, jossa on oltu. Ja samanlainen vetomus meille kaikille muillekin työmuodoille, eli oppilaitosmuodoille. Mitä tekee järjestömuotoinen sivistystyö tässä? Mikä sen rooli on silloin, kun tuetaan sitä yhteisöä, jossa esimerkiksi tällainen yksi niistä 119 paikasta, jossa tällä hetkellä paikkakunnalta, jolla tällä hetkellä on jo jonkunlainen vastaanottokeskus tai ryhmäkoti, tai sitten miten kansalaisopistot, työväenopistot, nyt mä puhun siis toimintakehyksestä, joka tämä otsikko oli, miten te omalta osaltanne ylläpidätte yhteiskunnallista maahanmuuttopoliittista keskustelua omassa kunnassanne, omassa toimintaympäristössänne, jotta ne päätökset, jotka demokraattisesti teidän ylläpitäjän taholla tehdään, niin tukisi nyt sitten sitä työtä, mitä te teette. Kun mä katsoin tätä Kotka-hanketta, eli siis näitä eri kansalaisopistojen maahanmuuttajakoulutuksen hankkeita, niin siinähän nyt sitten erottuu selvästi, tai esimerkkeinä ne kunnat, jotka ovat päättäneet satsata sen oman vapaan sivistystyön oppilaitoksen toimintaa ja maksavat sitten sitä valtionosuudesta maksamatta jäävä osa. Tämähän oli meiltä tänään aamulla tuolla sivistysvaliokunnan jäsenten kanssa käytävässä keskustelussa esille, että niin kauan kuin meillä kunnat ottaa tässä roolia, tai anteeksi, ei roolia, vaan vastuuta ja antaa roolin ja tehtävän omille vapaan sivistystyön oppilaitoksillensa, niin se vahvistaa tätä
osallisuutta, sitä kansaisuutta ja sitä kansansivistystyön, vapaan sivistystyön varsinaista tehtävää. Se oli tavallaan sellainen niin kuin yleinen toimintakehys tälle ja samalla muistutus siitä, että minusta tämä kotoutumisen käsite on oivallinen ja soveltuu ei vain kansanopistoille, vaan se sopii myös tähän akkulturaation eli kulttuurien välisen myötä positiivisen vuorovaikutuksen vahvistamiseen. Me ei tässä kehyksessä, mulla on tuolla voimapisteitä, mutta antaa nyt niiden olla, mä vieläkään osaa niitä käyttää näistä. Mutta siinä kuvataan niin kuin sitä, minkälainen maahanmuuttajan koulutuspolku suomalaisessa koulutusjärjestelmässä voisi olla. Mä olen eri yhteyksissä nostanut esille sen, että meiltä puuttuu tätä meidän lineaarista, hyvin oppineiden, koulutukselle alistuvien oppilaiden järjestelmää täydentävä toisenlaisten oppijoiden etenemistie. Kun Unkarista tulleet pakolaiset tulivat Ruotsiin, lähes 80 000, niin Ruotsin valtiopäivät sääti lain siitä, että siis se säädettiin nimenomaan korkeakoululainsäädäntöön, että oli olemassa, tai siis perustettiin tämmöinen omdömme, kansanopistojen oma todistus. Ja silloin henkilö, jolla ei ollut näyttää papereiden kautta sitä omaa osaamistansa, mutta se oli oikeasti hankittu, niin kahden kansanopistovuoden aikana saattoi saada todistuksen, joka avasi sitten korkeakoulujen opiskelupaikan. Tämä on ihan suora yhtenäisyys pakolaisuuteen. Eli siis vuonna 1957 Unkarin pakolaisten tultua, niin Ruotsissa tämä järjestelmä on otettu käyttöön. Siellä koko ajan, joka vuosi, 7-8 000 maahanmuuttajataustasta henkilöä suorittaa, saa tämän todistuksen ja se avaa heille korkeakouluväylän. Tässä tilaisuudessa ei ole nyt OAJin edustajia, mutta Kuntaliiton on kyllä. Että kyllä me niin kuin voitaisiin katsoa, että voitaisiko tässä, ja tämä on toimintakehyspuhetta, niin ajatella, että meillekin säädettäisiin samantyyppinen kuntien aikuiskoulutustehtävää säätelevä laki, jossa nähtäisiin nämä erilaiset, tunnistettaisiin nämä erilaiset väylät, ja sitä kautta sitten sellainen komvux-tyyppinen malli, joka Ruotsissakin on, joka on siis aikuislukijoita huomattavasti joustavampi tapa tuottaa jatko-opintovalmiuksia, niin voitaisiin tänne tuottaa. Ja silloin siinä toteutuu tämä kansansivistystyön periaate. Eli taustalla Ruotsin tilanteessa on esimerkiksi opintoliittoja, ABF, Studiefrämjandet ja muuta, jotka ylläpitää näitä oppilaitoksia. Tai sitten kunta, se riippuu vähän, kunta voi päättää tai maakäräjät voi päättää, kuka sen homman hoitaa. Mutta olennaista on se, että on olemassa väylä, joka on aika nopea ja ripeä ja vie sitten jatko-opintoihin ja totta kai sitten myöskin työllistää. Eli jotenkin itse olen sitä mieltä, ei edes jotenkin, vaan itse olen sitä mieltä, että tätä meidän järjestelmää pitäisi nyt rukata kunnolla. No, sitten nimenomaan mitä tulee nyt sitten turvapaikanhakijoiden koulutukseen vapaan sivistystyön oppilaitoksissa, niin apulaiskaupunginjohtaja Ritva Viljanen, aikaisempi sisäministeriön kansliapäällikkö, totesi vajaa 2 viikkoa sitten, että hänen mielestään tai Helsingin mielestä turvapaikanhakijoille tulisi voida tarjota koulutusta jo tämän prosessin aikana. Ja nosti sitten muun muassa siinä sitten erikseen esille juuri tämän ryhmän, jotka ovat ohittaneet oppivelvollisuusiän ja ovat juuri näitä nuoria, innokkaita, lähinnä nuoria miehiä, ja totesi, että nyt sellaisen oppilaitoksen löytäminen on vähän vaikeaa. No tietysti muistutimme häntä siitä, että kyllä se oppilaitos on olemassa, ja siellä niitä nyt tämän päivän luku, tai oikeastaan eilisen luku, sirkko on 471 alaikäistä yksin tullutta kansanopistoissa. Ja tämän tyyppisen toiminnan organisoiminen pääkaupunkiseudullahan olisi ihan mahdollista. Mutta samalla niin kun nähdä sitten se, että nyt meillä on tulossa, kun olemme saaneet lainsäädännön, parannettua lainsäädäntöä, joka koskee aikuisten perusopetusta, ja siihen on olemassa valmistavia koulutuksia, niin nyt pitäisi vaan luoda selkeä ketjutus sitten tässä. Näkisin, että meillä olisi mahdollisuus tämmöisen omdömme-tyyppiseen ratkaisuun nyt jo sillä, että tämä varhain aloitettu kotoutumiskoulutus, tai me kutsumme sitä nyt kotoutumiseen valmistavaksi koulutukseksi, kun sillä ei ole mitään lakisääteistä, se on sopimusperusteista sisäministeriön kanssa. Ja siitä sitten
perusopetukseen, valmistavaan koulutukseen ja sitten aikuisten perusopetukseen. Mutta sitten pitäisi olla joku ripeämpi tapa saada se toisen asteen yleissivistävä tai siis jatko-opintokelpoistava tutkinto kuin että 8 vuodeksi aikuislukio, josta sitä ei kokonaisuutena ei päästä läpi. Et se, siihen se sitten tyssää. Mutta mä pidän sitä tavattoman hyvänä sitä, että nämä pääkaupunkiseudun johtavat virkamiehet ja myös poliitikot ovat sitä mieltä, että joo, koulutus pitää aloittaa mahdollisimman pian. Opetusministeriön hallitusneuvos ei ollut samaa mieltä tästä asiasta silloin 06-09 sillä välisenä aikana, kun me tätä niin sanottua nutukkaohjelmaa käynnistimme ja myös osin ESR-hankkeena hankkeistimme. Eli silloin opetusministeriö, se sen nimi oli silloin, niin tulkinta oli, että vapaan sivistystyön valtionosuuskoulutusta ei saa järjestää sellaisille henkilöille, joilla ei ole kuntapaikkaa, jotka eivät ole siis Suomessa kirjoilla. Ja tämähän nyt on sellainen asia, mikä me ollaan myöskin poliittisesti otettu esille. Kyse on lain tulkinnasta. Asianomainen juristi ei ole enää varsinaisessa palveluksessa. Ja kyllä me ollaan nyt vaan pokkana lähdetty siitä, että ai mitä, ei saanut vai? Ai en ole kuullutkaan. Eli siis terkkuja vaan sinne maakuntiinkin. Kyllä minun mielestäni, ja voidaan sitten keskustella miltä se näyttää Helsingin horisontissa, mutta että koulutuspalvelujen tarjoaminen instituutiolta, joka muutenkin tuottaa koulutuspalveluja yli sen valtionosuuden, mitä saadaan, niin ainakin sillä voisi perustella sitä, että antaa mennä vaan. Se, että sitten meidän lain mukaan me saadaan järjestää muitakin koulutuspalvelua, sillä saa olla muitakin maksajia ja asiakkaita, ylläpitäjä saa itse tukea sitä toimintaa, tässä siis esimerkiksi kunta tai joku kansalaisjärjestö, niin kyllä me tässä Savotassa tällä hetkellä pitäisi voida toteuttaa jo ihan niin kuin, koska turvapaikanhakijoillehan voidaan järjestää lähes päätoimista koulutusta ilman, että se poistaa heidän niin kuin turvaverkkoansa. En nyt mene sinne maahanmuuttajakoulutuksen ongelmiin tässä vielä. Eli kannustan oppilaitoksia organisoimaan koulutusta vastaanottokeskuksissa, tuottamaan palveluita ja samalla sitten muistamaan tämä toinen tehtävä, eli tämä niin sanotusti suvaitsevaisuuskasvatus, eli sen yhteisön tukeminen ja informoiminen, joka on siinä uuden tilanteen edessä, eli että omaan pitäjään on yhtäkkiä tullut merkittävä määrä toisen kulttuurin edustajia. Kielitaito olen pistänyt tähän sitten niin kuin seuraavaksi. Näissä hankkeissakin nousee esille se, että tämän meidän, niin kuin sanoin, lineaarisen koulutusjärjestelmän eri vaiheessa tulee sitten eteen se, että mun kielitaito ei riitä. Että siis sä oot saattanut jo päästä näihin koulutuksen askelmiin, esim. Sä oot vaikka Valmassa ammatilliseen koulutukseen valmentavassa koulutuksessa, sä oot saattanut jopa sen, aika useissa tapauksissa meillä on nuoria, jotka maahanmuuttajanuoria, jotka sitten pääsee jo siihen ammatilliseen koulutukseen, mutta sitten se tuleekin se stoppi eteen, ei se kielitaito riitä. Eli kyllä meidän pitäisi kyetä tuottamaan meidän oppilaitosten toimesta sitä joustavaa kielitaitokoulutusta myös tilanteessa, jossa se varsinaisen kotokoulutuksen vaihe on päättynyt. Että tämä on ihan siis siihen urakkaan ja Savottaan liittyvä asia. Se lisää ja tukee sitten sitä työllistymisen mahdollisuutta. Totta kai sanotaan, että se työhön pääseminen on olennaista, siellä sitä oppii. No mä oon kovin tyytyväinen siitä, että nyt tässä uudessa lainsäädännössä, vapaan sivistystyön lainsäädännössä, tunnistetaan meidän oppilaitosten osalta, siis internaattioppilaitosten osalta, tämä työssä oppiminen, ja se on valtionosuuden alasta toimintaa. Ja näkisin, että sen integroiminen jo sillä tavalla, kun se nyt on kotokoulutuksen opseissa tähän meidän koulutustoimintaan, niin lisää ja tukee nyt sitten sitä kielen oppimista todellisissa tilanteissa, eli tässä työssä oppimisessa. Ihan ajattelin tätä nykyistä hallitusohjelmaa. Siinähän on sellainen idea, että nuorisotakuusta siirrytään yhteisötakuuseen. Mun mielestä niin kuin käsitteellisesti tässä maahanmuuttajaprosessissa, tai tässä siis ensin turvapaikanhakija, ja sitten kun saat myönteisen päätöksen, niin sittenhän sinusta tulee pakolainen.
ja yläkäsite on se, että sä olet maahanmuuttaja. Tässä kokonaisuudessa niin on musta aika hyvin kysymys just yhteisötakuusta. Ja niin kuin, ei juhlapuheenomaisesti, mutta tästä roolista ja tästä otsikosta lähtien, niin sanoisin, että me olemme se yhteisö, kansansivistystyöntekijät ja niiden ylläpitäjät, jotka tätä takuuta nimenomaan pystyvät tarjoamaan hyvin varhaisessa vaiheessa. Kun tuolla tulee myöhemmin noita esimerkkejä, niin ymmärsin, että mä voin siinä vaiheessa vilauttaa meidän nutukkaohjelmaa, ja joissa nimenomaan yhtenä tavoitteena on nyt se, että me tuotettaisiin sellainen oppimis- ja yhteinen työskentelyympäristö, jossa sekä vastaanottokeskukset, kansalaisjärjestöt, alaikäisten edustajat, että eri oppilaitokset voisivat sitten yhteisesti työskennellä monikielisessä ympäristössä. Että me voidaan tuottaa semmoinen portfoliomalli myöskin näille maahantulijoille, joka olisi sitten heillä käytössä tämän kotoutumisen eri vaiheissa, mutta siihen mä voin sitten tulla myöhemmin. Ja lopuksi muutama sana kehitysyhteistyöstä, kun käytän tämän poliittisesti tämän hyväksi tämän tilanteen. Eli jos kansanopistoihin otettiin itäkarjalaisia nuoria 20-luvulla, 42 otettiin inkeriläisiä Baltiskista tänne laivattuja. Muistan, kun meidän kouluun tuli chileläiset 73. Sitten olin Suomi-seurassa töissä, kun avattiin ovet. Päivää, olen inkerilainen paluumuuttaja, presidentti Koivisto on kutsunut minut Suomeen. Niin silloinhan me vasta käynnistettiin ja organisoitiin tämä koulutus. Itse olin käynnistämässä Kalliolan opistossa ensimmäistä työvoimapoliittista maahanmuuttajakoulutusta samaan aikaan, kun pääkaupunkiseudun ammatillinen kurssikeskus käynnisti sen toisen. Eli sitten nämä, niin kuin Kaima totesi, niin tämä opisto tuli pari vuotta myöhemmin. Helsingin työväenopisto tuli jo seuraavana vuonna, eli hyvin nopeastihan me otettiin koppi sitten siitä maahanmuuttajakoulutuksesta nimenomaan näissä oppilaitoksissa. Mutta se rinnalla, ystävät hyvät, on kulkenut selkeä näkemys siitä, että me ollaan osa kansainvälistä solidaarista yhteisöä. Ja meidän ylläpitäjäyhteisöt on osallistunut järjestömuotoiseen kehitysyhteistyöhön. Ja se on antanut meille niin kuin tätä peiliä sille, että ei tämä ole niin kuin vain toiseutta, vaan me ollaan niin kuin läsnä myöskin siellä, missä syntyy nämä konfliktit, tai missä näitä konflikteja on, jotka aiheuttaa sen, että ihmisten on pakko lähteä pois kotoa. Ei tarvitse olla tämmöinen toisen polven evakko pystyäkseen olemaan empaattinen. Silloin kun niin kuin, mä tarkoitan tällä sitä, että me ollaan niin kuin järjestöinä ja ylläpitäjinä ja liikkeenä sellainen, joka ollaan otettu vastuuta myös tästä kansainvälisenä kysymyksenä. Ei vaan kotoperäisenä täällä nyt yhtäkkiä tapahtuvana, vaan oikeasti kansainvälisenä solidaarisuuskysymyksenä. Ja mun mielestä se on ihan samaa logiikkaa, mitä tässä sovelletaan nytkin. Kiitoksia.